Morjesta. On taas tämän Polariksen Hawkeye parissa. Tällä kertaa olisi asiaa jarruista. Eli mä oon tähän nyt joutunut jarruja päivittelemään aika paljonkin, koska tässä on tää yksi kahva, jarrukahva vaan, mistä ja toimii niin kaikki jarrut. Eli täällä ei ole erikseen jarrukahvaa ollenkaan takajarrulle, miten normaalisti on. Kaikki toimii yhden kautta ja täällä on kyllä tää jalkajarru on tää sitten takaa tämä. Mutta tuo on vähän niin kuin epäkäytännöllinen, ainakin mun mielestä, että ei vanhaskaan mönkeissä mä en koskaan käyttänyt tänään, niin kuin ne oli erikseen myös nuo kahvat tuolla noin, niin tuli niitä vaan käytettyä. Ja no, tässä oli semmonen homma, että eihän tämä edes toiminut, tämä takajarru kunnolla tällä kahvalla. Ja sehän aiheutti sen homman, että tää oli aika niinku hengenvaarallinen, koska mä aina unohdin käyttää tuota jalkajarrua. Mä käytin pelkästään tuota noin, tuo jarrukahvaa tuolta. Ja se aiheutti sen, että nuo etujarrut on ihan älyttömän tehokkaat, takana ei tapahdu mitään. Eli jos painaa vahingossa, niin tähän lähtee luistaa ihan minne sattuu. Ja takajarruhan tässä on tosi tehoton. Täällä on vain yksi satula niin kuin takana täällä. Eikä se ole niin kuin tuolla. Sitä varmaan tätä näe. Tällä puolella siis ei ole ollenkaan. Siellä paikka kyllä on satulalle, mutta täällä ei ole satulaa. Täällä on pelkästään tuo yksi satula. Eli tähän voisi toisen satulan pistää, jos haluaisi kyllä. Mutta niin. En mä tiedä, onko sitten mitään hyötyä. Kun näähän pyörii kumminkin molemmat. Näin niin. Eihän sillä oikeastaan ole hyötyä laittaa se toista jarrustulaa tänne näin varmaan. Tai kyllä se vähän tietenkin hyödyttää, mutta ei varmaan mitenkään ihan älyttömästi. Mut joo, tosiaan siinä alun perin oli se ongelma, että täällä ei tuo mäntä täällä liikkuu tätä kahvasta ollenkaan. Mutta nythän tää liikkuu tää näin. Tai se liikkuu, mutta ihan älyttömän vähän. Eli se jarru oli takana ihan älyttömän tehoton. Mutta tällä mähän vaihoin tänne Can-Amista osia. Eli ne on tosiaan Can-Amista kaikki. Eli tää takajarrusylinteri täällä. Tämähän meni muuten hyvin, mutta täällä oli eri kiintys tälle jarruletkulle, mikä tulee täältä jakoblokilta. Eli mähän jouduin vaihtaa tämän koko jakoblokin tänne kans Can-Amiin vastaavaa ja samalla vaihoin nuo jarruletkut sitten. Eli täällähän on se Amerikan kierre tässä Polariksessa, UNF vai mikä onkaan, ja Can-Amissa on millimetrikierteet. Niin nämä kaikki nyt on turhia sitten, kun näissä on se väärä kierre täällä. Eli täälläkin on se joku ihmekierre. Se oli vähän pienempi kuin 10 millinen. 10 kertaa 1 milliä vai mikä se oli, niin tää oli vähän pienempi tämä. Tai siis tuo reikä tossa. Eli tämä tosiaan oli se alkuperäinen, mikä täällä oli. Ja tämähän on tosi pikkunen. Ja verrataan mikä täällä nyt on, niin tää on tämmönen massiivisen kokoinen. Ja se meni tonne melkein niin kuin heittämällä tuo Can-Ami. Mä voin pistää kaikista näistä linkistä, mitä mä oon ostanut. Niin. Tää on niinku puolet isompi varmaan tää Can-Ami oma. Tänne tietenkin joutui tekemään tämmösen adapterin tonne. Tuo on ihan 6 pultista. Tommonen jatke vaan. Tai jarruvivun tälle tolle. Ja tänne männän tänne. Se on kanssa tämmönen tappi, niin sen välille semmoinen. Niin. Ja se on se 6 pulti. Pää menee vaan tänne tappiin sitten, mikä näkyy tässä. Siinä on semmoinen samanlainen suurin piirtein. Piti olla 11 milliä pitkä. Ja kiinnitys tolle jarrusylinterille, niin se meni suoraan tähän runkoon, eli ihan pikkasen joutui viilaa tuolta noin. Että saa tuon pultin laitettua ja toinen meni tänne vakiokohdalle. Eli tonne. Eli se meni käytännössä heittämällä. Piti vaan tommosen pienen patentin tonne laittaa välille.
Ja tietty pitää jarrutet, kun sitten vaihtaa, missä on tämmönen banjo, perusbanjo. Tämä on alkuperäinen tämä, mikä täällä näkyy. Eli tänne jäi pelkästään alkuperäiseksi tämä jarruletku, mikä mei tonne takajarrusatulalle. Kaikki muut mä vaihoin Can-Ami omiin, koska mä tänne vaihoin sitten muitakin juttuja sitten samalla. Eli mä vaihoin tänne käytännössä kaikki tänne eteen, nämä letkut. Tai vaihoinkin. Ja täällä on tää jakoblokki, niin täällä on tää painekytki, paineen tunnistin. Tämä on tuolle takajarruvalolle. Niin tätähän nyt ei jäänyt sitten ollenkaan, eli mulla ei takajarru nyt toimi ollenkaan. Tai takavalo toimii, mutta jarruvalo ei toimi. Niin mä ratkasin sen asian sillä lailla, että mä vaihoin tämän. Eli tämä on siis tämän alkuperäinen, tämän Polariksen. Ja mä vaihoin uudemmasta Polariksesta tämän näin. Missä on täällä tää jarru. Jarrulla on tämmönen tunnistin täällä näin. Tämmönen kytki. Eli jarruvalo syttyy aina kun mä painan tätä kahvaa tätä alas, niin sen kuuleekin heti tuota äänen. Niin heti syttyy jarruvalo, kun tuohon vaan tonne jaksas kytkeä. Niin siinä on vähän hommaa. Pitää vetää johot. Kun nehän on tuolla nyt ne johot on niinku tuolla noin. Niin ne on siellä nyt. Niin mun pitää saada tänne asti veettyä ne. Että mä saan toimimaan ton sitten. Mut siinä nyt on pikkuhomma sitten enää. Ja tässä nyt on sellainen homma, että kun tää jarrusylinteri täällä on isompi, niin totta kai tässä on paljon isompi tää liike nyt. Koska tuolla on se mäntänyt isompi tuolla, kuin mikä oli alun perin, niin tämä ottaa paljon myöhemmin täällä kiinni nyt sitten tämä. Eli tähänkin pitäisi laittaa semmoinen, missä on isompi mäntä. Tähän jarrupääsylinteriin. Eli tämä on 14 millin, niin tätä saisi 19 millisenä. Niin mä ehkä semmoisen tähän sitten vaihan vielä. Eihän tämä käynyt haittaa, vaikka se nyt tähän asti menee, kun eihän se mikään pohjaa asti mene, mutta kumminkin. Mutta joo, tämmöistä päivitystä on nyt tehnyt. Tähän niinku, tää on aika niinku hengenvaarallinen, kun tuolla lumessa tai jäällä tai jossain painotetaan näin. Niin sehän eturenkaat heti vaan niinku luistamaan ja takaa ei tapahtunut mitään. Ja nyt kun painan tätä jarrua, niin tämä oikeasti toimii. Ihan vähän saa heilumaan. Mutta niinku on kyllä hyvä. Hyvä nyt kun toimii takanakin nuo jarrut tuolla samalla jarrukahvalla. Mutta joo, jos jollain on samaa ongelmaa, että ei takana mennä jarrut pelittää, niin tekee vaan tämän saman homman, eli laittaa Can-Ami osia. Ja ne ainakin tuntuisi toimivan ihan hyvin. En tiedä, jos Can-Amilta saanut tätäkin osaa tähän näin, mutta en ole tutkinut vielä, mutta sehän saisi kans sitten senkin ehkä laitettua. En tiedä sitten mikä mäntä siellä sitten on, kun täällä on ilmeisesti 14 millin mäntä tässä. Sitä 19 millin männällistä voisi kokeilla tonne kyllä. Ja tosiaan tuo säiliökin tuossa uudessa on vähän niin kuin isompi. Mä tonne vaan laitan nopeasti nippusteella kiinni. Mutta no ei se nyt haittaa. Sehän alun perin oli tuolla kiinni. Joo, mutta eiköhän se ihan pelitä. Mutta huomattavasti parempi on nyt kyllä. Tätä patenttia voin kyllä muillekin suositella, jos on ongelmia jarrujen kanssa. Että en tiedä, oliko tämä sitten jotenkin viallinen vai onko tuo koko systeemi tässä vaan niin huono tässä Polariksessa, että se taakse vaan ei mene jarrutehoa yhtään tuolta kahvalta. Mutta nyt tässä kuitenkin nämä molemmat toimii, molemmat systeemit. Tää on kyllä ihan turha, sitä ei tarvitse enää mihinkään aika harvoin tarvitsee pelkästään takajarrua käyttää. Mutta nyt se on se jarrutussuhde paljon järkevämpi näillä, että ei niin tää etujarru dominoi sitä niin pahasti sitä jarrutusta.
No joo, kokeillaanko tää parempi. Kyllä tää saa painettua pohjaan näköjään tää jarru kahvan täältä, että se mäntä saisi olla varmaan isompi täällä nyt. Joo, mutta hyvinhän tämä pysähtyy niinku sinällään. No joo, kyllä tää aika hyvin pysähtyy, mutta tää menee pohjaan, vaikka tää on ilmattu kaikki täältä kunnolla, niin tän saa pohjaan painettua, kun oikein runttaa näin, niin se menee pohjaan asti. Eli koska täällä on niin paljon mäntä nyt täällä takajarrusylinterillä, niin tää mäntä ei vaan riitä täällä enää. Ilmeisesti. Joo. Mut kyllä tää nytkin on niinku ihan älyttömästi parempi jo kuin mitä oli alun perin. No joo, ja sitten vielä pelkkä takajarru. Joo. On tuo niinku selvästi parempi, kun käyttää molempia jarruja. Tai kaikkia jarruja. Kokeillaan vielä uudestaan tuolla jalkajarrulla. Hyvin aikaa heittää kyllä perään, kun käyttää takajarrua, kun menee lukkoon. Mutta joo, on kyllä huomattavasti parempi nyt, kun käyttää kaikkia jarruja nyt. On huomattavasti parempi se jarrujen suhde nyt, että niinku se ennen oli takajarru oli niin voimaton verrattuna noihin etujarruihin. Joo. Mä voin kyllä tätä patenttia kaikille suositella. Ja tämähän maksoi sen jonkun 80 vai 90 € yhteensä, ettei ollut hirveän kallis patentti. Mut joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!